Päivääntelekö Yle täältä Svetko 10 ja tänään me olemme Kroatiassa. Mä just äsken heräsin, että mä vaihdoin vaatteet. Ja sitten tänään on lapset saa päättää päivää. Eli minä, mun serkku, joka täyttää elokuussa vuode. Ja mun sisko kolmantena. No. Ja sitten se mun serkku ei oikein, kun se ei osaa puhua, niin se ei ole päättänyt näitä asioita, mutta kerro vähän, mitä me tänään tehdään. Meillä ei ole mitään suunnitelmaa tai tämmöinen. Sori nyt. Meillä ei ole oikein mitään suunnitelmaa tai mitään tämmöistä. Me vaan keksitään sanotaan päiväaikaa, mitä me tehdään. No ainakin. Me syödään aamupala. Sen on suklaa ja croissantteja. Koska Suomessa ei oikea semmosia. Sori taas, tää menee ihan huonosti. Sitten. Eikä me syödään niitä. Syödään. Kaikki saa syödä mitä haluaa. Sitten meillä mennään sinne vesipuistoon. Joku Istrialandi tai tämmönen. Me ollaan Porakissa, Kroatiassa. Ja sitten taas sen jälkeen me mennään. Mennäs me sitten. Sitten me tullaan, ollaan siellä. Tullaan pois. Ja sitten mä en tiedä, mitä me sen jälkeen tehdään. Mut nähdään. Mä oon nytte. Me syödään aamupalaa. Ja mulla on tossa tommonen suklaakroisantti. Nutellaleipä ja tommonen, mikä nyt toi on? Danonino tommonen jogurtti. Ja sit mä pistän tonne vettä. Mennään tänään sinne vesipuistoon. Moi! Me ollaan nyt täällä. Kello on kohta 9. Ja me nyt tähän väliin me tehdään tämmönen, me syödään, me maistetaan tätä Milka Triple Choco Cocoa. Ja tää on niinku, mä oon maistanut tätä aikaisemmin, tää on ihan hyvä. Nää kaikki, koska tässähän on siis 3 eri suklaajuttuja niinku silleen te näette nyt, niin kuin te varmaan näitte tuossa. Ja tuossa tuohon nyt tää kakkas. Tässä ei tää video vaan toi. Toi lähti tuosta noin. Tässä on niinku 3 eri tuommoista juttua. Tämä ja tämä. Pistäis tuohon. Eka maistaan tätä, mikä oli tuossa ihan reunimmainen. Mä tiesin teille tuon, mutta se on niinku jotain semmoista sulaa suklaata. Vissiin. Tolle suklaalle, mikä tuossa on, niin 4/5. Ottakaa se täältä vettä. No. Seuraavana on tämä. Niin, tänä itse asiassa se oli näin päin. Tosta on otettu ja tosta ei. On ihan suora. Tää ei oo ihan suora. Noin. Tässä on tämä. Hyvä. Annan. Eiku niin, mä annan näyttää sen, mitä se sisällä. No ihan hyvä silti. 4/5. Viimeinen.
Ja sisällä on vähän niinku tommoset keksii. Tässä. Viis kautta 5. Ollaan just päästy tänne vesipuistoon. Me ollaan just menossa sinne. Ja me otan tässä meidän mun tädin perhettä ja kohta me päästään tonne sisään. Mä kuvaan sit sieltä vähän GoProlla, niin näette vähän minkälaista siellä on. Me just tultiin tuolta ja vesipuistossa. Tässä on teille vähän pätkiä. Radio just äsken. Meillä oli semmonen kisa siinä, niin mä olin ehkä joku kolmas tai toinen ehkä. Mä menin siinä viimeisen, mun kävi pikku peili siinä, niin sit se meni vähän siinä. Joo. Täällä on ihan kiva. Ja siellä oli ihan kiva. Mä söin tällä hetkellä kyllä karkkiin, mutta ei se varmaan teitä haittaa, vaikka mä syön. Kohta meillä on ruokaa. Päätettiin, että meillä on spagettia, koska me huomenna käydään ravintolassa, niin tänään ei voitu käydä. Niin, spagettia tänään ja mä kävin vielä äsken tuolla meidän omassa altaassa. Mä kuvan teille ihan siitä vielä videoja. Mennään sitten ruoan parissa. Et tää päivä oli kiva ja toi vesipuisto oli mun mielestä semmonen tosi kiva. Ja se viimeinen pätkä, minkä mä tein sieltä vesipuistosta, niin se oli mun lempiliuku. Oikein. Tai no liukumäki, miten sen nyt sanotaankaan, mutta mä lähden nyt tossa nukkumaan ja se video taitaa olla siinä. Kiitti kun te olette kattonut te Kroatian videon. Se olisi morjens. To the one, to the three. I like good pussy and I like good.